Tervehdys sinulle täältä Hangosta. Elämää voi mielestäni hyvin verrata matkan tekemiseen, jossa kohtaamme erilaisia maisemia ylä- ja alamäkineen. Tahdon jakaa tänään sinulle leipäpalasia, eli ajatuksen murusia, jotta jaksaisit paremmin oman elämäsi matkalla. Monet asiat ovat ihmistä suurempia ja ne saavat meidät usein hämmästelemään. Leipäpalasia on nyt tarjolla otsikon suuruuden alla. Minulla oli lapsuudesta lähtien unelma nähdä joskus Pariisin Eiffel-torni. En kyllä osaa sanoa, mistä tuo unelma oli saanut alkunsa, mutta kovasti tätä Gustav Eiffelin suunnittelemaa rakennelmaa olin jo lapsesta saakka ihaillut. Eiffel-tornihan valmistui vuoden 1889 Pariisin maailmannäyttelyyn ja on siitä lähtien ollut yksi maailman tunnetuimmista nähtävyyksistä. Tornissahan on vierailut jo yli 250 miljoonaa kävijää. Ja tähän joukkoon halusin itsekin jo lapsuudesta lähtien päästä mukaan. Vuonna 2009 tästä henkilökohtaisesta unelmasta tuli totta ollessani lähes 40 mies. Saavuimme Pariisiin tuona kyseisenä vuonna keväällä ja ensimmäisenä päivänä ollessani kaupungissa näin Eiffel-tornin kaukaa. Katselin sitä Sacré-Cœur'n kirkon rappusilta Montmartren kaupungin osasta ja tuo yli 300 metriä korkea torni näytti sieltä katsottuna pieneltä ja hyvin epätodelliselta. Katsellessani lumoutuneena eteeni avautuvaa näkymää Pariisin kaupungista minusta tuntuu kuin Eiffel-torni olisi kaikessa suuruudessaan omilla kuiskauksillaan kutsunut minua luokseen. Toisen päivän aamu koitti ja varhainen aamiainen keskellä Pariisin ihmisvilinää oli jo kokemus sinänsä. Siirryimme täyteen ahdetulla metrolla École Militairen asemalle ja aloimme sieltä käsin lähestyä Eiffel-tornia. Tuona varhaisena aamuna turisteja ei ollut vielä paljon liikkeellä. Torni näytti edelleen pienehköltä, mutta vaikutelma suureni askel askeleelta, kun lähestyin tuota Eiffel-tornia. Tornin massiivisuus ja suuruus täytti tajuntani ollessani noin 100 metrin päässä siitä. Se oli valtava. Tuo hetki oli lapsuuden yksi unelmieni täyttymyksistä ja usko tai älä, tunsin yhden kyyneleen valuvan poskellani katsellessani tuota majesteettista tornia. Ja vasta kun seisoin tornin aivan juurella, tajusin sen todellisen suuruuden. Oli mykistävää nähdä ja kokea tuo 18 000 metalliosasta ja 2,5 miljoonasta niitistä rakennettu torni. Sen suuruus yksinkertaisesti mykisti minut. Tuossa kokemuksessani Eiffel-tornin juurella ja kokemuksessa siitä, mikä minulla on nyt Jumalasta, on hyvin paljon samaa. Joskus nuorempana luulin tietäväni jotakin Jumalasta, mutta nyt kyllä joudun toteamaan psalmin kirjoittajan tavoin. Luen psalmista 145, jakeen 3. Suuri on Herra, ylistettävä yli kaiken, tutkimaton on hänen suuruutensa. Mitä kauemmin olen uskonut Jumalaan ja mitä läheisemmäksi hän on minulle tullut, sitä suurempi ja tutkimattomampi Jumala on minulle. Tässä suhteessa saan todeta Sokrateen tavoin, tiedän, etten tiedä mitään. Tämän myöntäminen ei ole ollut minulle mitenkään ahdistavaa, vaan päinvastoin vapauttavaa, koska saan olla keskeneräinen ihminen, joka myöntää myös oman pienuutensa ja Jumalan suuruuden. On helpottava tunnustaa, että en tiedä kaikkia Jumalasta. En ymmärrä kaikkea hänestä, enkä osaa selittää tyhjentävästi
hänen suuruudestaan ja hänen teoistaan toisille. Tämä on tuntunut tavattoman hyvältä, vapauttavalta, sillä se on antanut Jumalalle luvan olla Jumala. Palaan vielä hetkeksi tuohon Eiffel-torniin. Jos pelkästään katselee Eiffel-tornia pelkkien numeroiden varassa ilman henkilökohtaista kokemusta, niin kyllä Eiffel-torni ja ajatus siitä jää kyllä vaillinaiseksi. Ja väittäisinkin myös niin, että Jumalakin ilman henkilökohtaista kokemusta jää kyllä aika ontoksi. Me tarvitaan siis sekä tietoa että kokemusta ja näiden kahden sulautumista yhteen. Siitä syntyy jotakin sellaista, joka avaa ja antaa hyvää pohjaa. Mielestäni siis tieto avaa ymmärrystä syvemmälle kokemukselle ja kokemus taas puolestaan antaa tiedolle henkilökohtaisen merkityksen. Näin on mielestäni myös Jumalasuhteessakin. Tarvitsemme tietoa Jumalasta, eli teologiaa, joka antaa meille kehyksen tulkita kokemuksia. Tarvitsemme kuitenkin myös kokemusta Jumalasta, jolloin hänestä tulee meille jotakin henkilökohtaista. Martti Lutherin ajatus onkin tästä hyvin valaiseva. Ja nyt suora sitaatti. Ilman kokemusta teologia köyhtyy ja on vajavaista, ollen kuin tyhjä odottava kuori. On rohkaisevaa tietää, että suuruudessaan Jumala kutsuu meitä yhteyteensä ihastelemaan, kokemaan ja vaikuttumaan hänen rakkaudestaan, hänen huolenpidostaan meitä pieniä ihmisiä kohtaan. Profeetta Jesajan sanojen kautta ehkäpä hän tänään kutsuu meitä myöskin yhteyteensä. Jesajan kirjasta luvusta 55, jakeen 3. Kuulkaa minua, tulkaa minun luokseni, kuulkaa, niin te saatte elää. Minä teen ikuisen liiton teidän kanssanne ja lupaan olla liitossani uskollinen, niin kuin olin uskollinen Daavidille. Tulkaa minun luokseni. Suuri Jumala kutsuu meitä tänään yhteyteensä, sinua ja minua.